Niin kuin on aiemmin ollut videossa puhetta, niin Tigro on kyllä ammoksunut tämän ulkoilun todella hienosti ja hänellä on ihan koiramaisia otteita, että mennään vaan lujaa. Joo, klassimotorhousta sen verran, että oli kyllä Brittiford-kerholla jotenkin oli aika ankea se Hanskin kuva siinä ja sähkökynttilä. Autoteema on tietysti hyvä olla sähkökynttilä. Tigro menee ylös. Ei perse, kun sä nyt et totellu minuun. Mutta siis, joo, no voi hitto. Tigruodot. Olihan se aika surullinen siinä se Hanskin vittu. Hanskin kuva siinä ja siellä vähän apean näköisiä oli siinä ne ihmiset ja ei siinä mitään ihmettä. Hanskihan oli Brittiford-kerhossa tosi aktiivinen toimija ja anglioita siellä sääti. Tosi surullinen keissi kyllä. Se on tänä viikolla satellut lunta. Tässä on ollutkin hyvin aikaa kahtella tätä paskaa, kun mä oon vähän pyhä iltan, kun tulin sieltä mökiltä. Siinä oli tietysti tehty kaikki kylvöjuttuja. Vähän oli kurkkukin peilalla. Sitten maanantaa mun mietin, että ei hitto, että mä jään tänne himaa. Ja kävin kyllä kohlus bändireeneissä. Oli vähän pakko mennä ennen vaskiklubiin käymään reeneissä. Oli kyllä vähän paskaa olla, tuli himaa ja nukuin varmaan 4 tuntia. Oli semmoista kuumetta ja aika paska flunssa. Eilen sit oli aamulla ihan jees, sit oli vaskiklubi, mutta se nyt oli vähän huono juttu, kun se on se meidän, tai minun niinku tää lava, tehtävä aika semmoista fyysistä ja siinä pääsee huutamaan ihan kunnolla pulputtimessa, niin ihan hyvä oli eilen toi olo. Mut siellä kun vedettiin, niin sit sen jälkeen rupes vähän kylmä tulemaan ja sellainen paskanen olo. Ja sit tuli huttu se huuko, kuinka ollakaan. Mä just mietin, että oli ainakin 3. viikko peräkkäin. Ei kun 4. viikko ainakin peräkkäin, kun se on ollut meillä nyt yötä. Että meillä on niinku tämmönen striikki, että tässä keskellä viikkoa. Sitten me katsottiin nuo Euroviisun semifinaalit ja siinä alkoi olla kyllä taas kuumeet nousus. Ja täytyy sanoa, että Suomessa ei nyt mene hyvin, että lätkä kusee ja Euroviisut ja sää on tällainen. Mutta mä olen vähän pettynyt. Mun mielestä se Suomen biisi oli ihan hyvä. Ja mutta oli siellä muitakin hyviä biisejä. Et eihän sille voi mitään. Tää nyt on vaan vähän perseestä. Tää oli jo 3. vuosi peräkkäin, että Softengi nähdään viimeksi pääsi finaaliin. Tietysti tulee aina katteltua, no en mä nyt sellainen tosi fani ole, kun mä en etukäteen ole tutustunut oikein noihin kilpailukappaleisiin. Et eilen vähän kuuntelin niitä, mutta monethan siis tutkii niin kuukausia aikaisemmin niitä. Mutta silleen kuitenkin katon noin karsinat ja semmoset ja sitten tietysti semifinaalit ja finaalit. Mutta sitten se meni tonne ulkorakennukseen nukkumaan, tonne ateljeen tää Huttunen ja
lähti aamulla ominteen sitten kouluun, että joo, ja minä kun heräsin tuossa 9:ltä silleen, mua alkoi saatana keskellä yötä, niin aivan helvetinmoinen korvakipu. Mä nukahin varmaan 4:ltä. On ihan vitu hirveä kipu täällä oikeassa korvassa. Niin saatana myöhään nukahin, ja vaikka nukutti niin perkeleesti, mutta kun ei vaan pystynyt nukkuu, kun sattu. Sitten ilmeisesti se vähän hellitti ja lopulta oli niinku kuolema lähellä, niin nukahin. Voi nyt jumalauta, että ei hirveästi edesauta tätä paranemista, että sit 5 tunnin päästä herään tuossa 9 aikaa. Heti oli aamulla kylmää, semmonen kuumene olo. Tänään nyt tosiaan on keskiviikko, 3. päivää mennään kipeänä. Nyt on oikeastaan huono päivä, että eihän se eilinen keikka kyllä niinku hyvää tehnyt. Mutta koe viikko ensi viikon jälkeen ja varmasti englantia matikka tykkää. Meidän on oikeasti matikatunne, me on tehnyt ehkä 10 tehtävää. En ymmärrä mitään, minä en osaa mitään. Vaikka siinä saa olla mahdollisia kokeessa ainakin toisessa puolikkaassa, niin paskan marjat saa auta mitään. Kyllä mä edelliset matikakoista ollaan helveti noita konstilla pääsin läpi. Saa nyt nähdä mitä tästä tulee. Mun pitäis huomennakin käydä vielä opon kanssa vähän höyläämässä ensi vuoden valintoa. Meinaan maanantaina kurssitarjot kiinni. Mä nyt ollut muutama viikon auki. Mä viime viikon puolessa välissä niitä just säädin lisää ja ihan hyvin on saanut kurssit. Tälleen voin kyllä sanoa kaikille, että isossa lukiossa on kyllä se hyvä, että jos on tämmöisiä erikoisempia kirjoitusaikatauluja niin kuin kakkosvuonna, niin siitä on oikeasti hyötyä, että kaikki kursseja pidetään vuoden ympäri, koska sitten on joku pien lukio, niin se on sitten kerran vuodessa aina joku erikoisempa juttu. Mutta joo, tämä kevät on mielenkiintoinen. En tiedä mitä siellä Hämeessä nyt oikein, en mä tiedä, sieltähän tää tautikin taas tulla emäntän kanssa, kun viikonloppuna oltiin, niin hän oli just ollut kipeä viime viikolla, niin siinä on voinut käydä niin, että on pöpö vaihtanut omistajaa. Ja tällaista hämäläistä tautia tässä podetaan ja saa nyt nähdä, miten siellä hamputkin lähtee kasvamaan. Kun ei ole kuitenkaan hirveästi tullut vettä tai mitään tuommoista lunta. Kyllä sitä silleen hiukan tietysti, mutta toisaalta ei siellä nyt kuumakaan ole, että kyllä mä sitä maata kastelin, mutta pidetään nyt peukku, että siellä salaatit ja hamputit ja pavut ja pinaatit ja kaikki muut tämmöiset herkullisuudet lähtee nyt kasvuun. Tänähän onkin semmoinen hieno päivä, koska Vantaan kaupungissa on nyt tullut 1 aikakausi päätökseen, aluetoimikunnat, done. Varmaan 20-30 vuotta on ollut tämä aluetoimikuntasysteemi ja se on vähän rappiolle mennyt ja vanhat ketut siellä huutaa kokouksissa, kun meitä ei saatana kuunnella, että tämä on vaan mennyt huonommaksi. Ja ehkä siinä sitten joku kusee, se on kuitenkin sellainen organisaatio tuo aluetoimikunta, missä on niinku nuorisovaltuusto edustaja, eli minä olen ollut nyt Kiviston aluetoimikunnassa ja sitten puolueet asettaa sinne omat edustajat, että nythän meillä tämmöiseen sosialistiseen hallintoon täällä kaupungissa ollaan pikkuhiljaa siirtymässä, että ihan tämmöisillä kyläkokouksilla aletaan päättää alueellisista asioista enemmän, tai ei nyt tietenkään kuunnella kansalaisia, mutta kuunnellaan nyt mitä niillä on sanottavaa ja esitetään, että kiinnostaisi ihmisten mielipiteet asioista. Mutta tänään aluetoimikunnan päättää, että on ihan perseestä tämä nykyajan sairastaminen, kun ei saa kotona maata koko päivää, kun on reeniä ja on vittu vaskiklubikeikkaa ja sitten on vielä tämmösiä kokousjuttuja, tosi pääsee herrojen kanssa syömään niin kuin verovaroin hyvää ruokaa. Ei siitä pääse kyllä valittamaan, ei millään, mutta tässä olisi vielä 4,5 tuntia aikaa ennen lähtöä, että jos nyt yrittäisi saada itsensä sellaiseen ihmismäiseen kuntoon, ettei se kuolema iske siellä Tikkurilla raitilla. Et nythän ne on siellä Itä-Vantaan pääkaupungissa noi aluetoimikunnan päättäjät, että Kiviston aluetoimikunta kokoontuu Tikkurilassa, ihan mielenkiintoista sikäli, mutta Kivisto on hieno paikka, siis Kiviston suuralue voin suositella lämpimästi, ihan oikeasti. Kivisto voisi erottaa Vantaasta, sitten tulisi erittäin hyvä 44 kilometrin kaupunki, siellä olisi varmaan nyt joku, paljonhan siinä nyt olisi, 15-20 000 asukasta ehkä tällä hetkellä, se olisi hyvä semmoinen
Se olisi asukasmäärältään pieni kaupunki, mutta se olisi ihan selkeä kaupunkimainen keskusta. Se olisi niinku, se olisi semmoinen hyvin monipuolinen kaupunki. Siellä olisi hyvin hieno moderni keskusta. Sitten olisi nämä kaikki Seutulat ja Luhtaanmäet ja Riipilät, että saadaan sitä maalaismaisemaa ihan niinku huolella. Ja sitten on nämä Korpikylät. Että tota, ihan vitun hyvä kaupunki ja minä olisin tsaarina. Röimeis. Etu, haluatko tulla minun videolle? Juu. Mä teen tässä just videota, kerron mun elämästä. Tuus nyt puhumaan Etu vähän työnteon ja metallityönteon hyödyllisyys. Minun veljeni laittaa housut jalkaan, että saadaan tämmönen sivellinen yleisnäkymä tähän seuraavaan Metallityöväen liiton oppivideo, missä kuulette työnteon hyödyistä ja yleistä tämmöistä yhteiskuntafilosofiaa teille kaikille vässyköille, ketkä vaan kotona tai koulussa makoilette. Tekin voisitte mennä töihin, mutta odotetaan nyt, ei puhuta nyt turhaa mestarin sanoja, annetaan hänen laittaa housut jalkaan ja saapua tähän kriittisen YouTube-yleisön eteen ja kertoa vähän työurastaan. Katsokaa ulos, siellä on kaunis sää. No niin, työmies saapuu. Päivää päivä. Moi kaikki. Moi kaikki. Mä oon Eetu. No niin, kerropas. Se on matalapalkkaisen työn tekeminen nuoruudessa. Opettaa tekemään töitä. Töihin. Se opettaa siihen, minkälaista on duunarialoilla. Ja sitten kun käy hyvät jatkoamikset tai lipastot, niin tuntuu oikein hyvältä sitten semmoinen vähän tuhdimpi palkkapussi. Niin. Vaikka joutuu tekemään saman verran töitä vaan. Mm. Menkää töihin. Mm. Ja opiskelkaa. Niin, menkää töihin ja opiskelkaa. Voi miten kliseistä, mutta aina niin helvetin ajankohtaista ja totta. Nämä sanat koskettivat syvästi. Kiitos tästä viisaudesta, minkä toitte elämään. Se on morjesta. Voi miten hyvin ehdin, että just laitoin telkkarin päälle ja sitten ne sanoivat, että kohta alkaa semifinaali. Nyt syödään vähän ruokaa. Kato taas, Veetillä on siellä kaalihuttua pakkasesta ja vähän venäläisiä kurkkuja. Tuommoista herkullista aurinkotomaattia, vähän fetajuustoa, avokaado, vähän leipäjuustoa vanhentunutta ja muutamia leipiä. Nyt on ihan hyvät kisaeväät. Ruvetaan katselemaan. Mamma kuori mulle banaanin. Niin, mamma kuori sulle banaania. Hyvin kuori. Hyvin maistuu. Kyllä. Sinä olet minun lempivaavani. Mm. Ja nyt sillä meinaa jättää minut tänne. Mm. Sydämetön. Onko mamma kuullut, että Koiviston Mauno on kuollut? No just kuultiin. Mm. Tuota, nähtiin tuota. Luettiin tuota. Mm. Ja niin. Se on kuollut. Se oli minun vuoden vanhempi. Joo, pari vuotta. Pari vuotta vanhempi. Oliko se pari vuotta? Joo, 23 syntynyt. Joo. Pari vuotta, joo, niin on. Olikin 23, niin joo. Hyvä banaani. Moikka. Joo, siitä lähti yksi paskakasa ja rikkaruohoja ja tästä äsken vähän kääntelin ihan systemaattisesti lähin järjestyksessä tekemään ja
Sitten täällä on kasteltu. Ei tässä nyt oikein muuta. Vähän tota sahanpuruja kerätty ja semmosia tonne pulkkaan, niin saadaan katetta. Joo, mun kurkku niin perkelee kipeä, että sattuu saatana puhuminen ja kaikki. Niin. Mut laitetaan nyt lisää öljyhamppua, kun mä tutkin, niin tuolla vaan kuoria pieniä löytyy. Niin. Epäilen, että linnut käyvät syömässä. Joten nyt laitetaan vähän lisää siemeniä. Ne, mitkä oli ehjiä siemeniä, niissä ei ollut vielä juurta. Joten ajattelin, että tätä voidaan sekoittaa vielä. Kylvetään lisää. Sitten sekoitellaan tuolla haravalla. Sitten kastellaan hyvin ja sitten laittaa harso päälle. Eli hamppua sitten lisää. No niin, otetaan vähän siemeniä. Noin. Sitten lähdetään heittelemään. Otetaan tähän eteen. Noin. Otetaan ihan varmuudeksi vähän, jos noin on vaikka ollut itämiskyvyttömiä noin vanhat siemenet, niin et jos ne ei vaikka lähde siksi, niin varmuuden vuoksi näitä saa 3 eurolla uuden pussin, niin ei tää nyt paha investointi oo. Niitä vähän heitellä. Se on nykyään toi liittymistä toi kilpailu kovaa niinku. Kaikestahan se on nykyään, kun meidän suuri oli ottanut uutta liittymää, niin jossain sanottiin, että ota meiltä, niin saat pyörän kaupan päälle. Joo, en ole tänä vuonna käynyt pyöräilemään. Mulla on koton sellainen NS-paikka, sellainen dirtti, se on aika hyvä. Mä oon ajanut sillä 2-3 vuotta sitten, kun meillä oli hiekkakuoppa meidän kotikylällä. Ja me tehtiin sinne aika paljon hyppyreitä, se oli siis ihan niinku ihan oikeesti hyvää dirt-maastoa. Et siinä oli hyviä hyppyreitä ja siis ihan niinku silleen huolella tehtyä permejä ja aika hienoja juttuja me sinne tehtiin. Tämä siis kutosluokalla. Mut sit on nyt vähän jäänyt pyöräilyt, kun loppui se dirt-juttu, mut se oli aika runsasta silloin se pyöräily. Siitä on nyt ollut vuoden molemmat sekä sisä- että ulkokummi sekä estä- että takaa puhki siitä, mutta en ole jaksanut tehdä vielä asialle mitään. Mutta tää pyörä on tämmönen alle 300 euron halpa paska, eihän tää nyt mikään kaksinen on. 21 vaihetta aika pelottavasti, ja se niitä vaihtaa, kuuluu semmonen räkätys, mutta et liittymäpyörä sai sen, kun otti liittymän, et kyllä tää tähän mökkikäyttöön saa kelpaa. Täällä ei oikein oo pyörää. Et pääsee vähän äkkiä sitten sieneen, vaikka mä tykkään kyllä kävelläkin pitkiä matkoja niinku syksyllä just, että tulee kävelty joku 5-6 kilometriä herkästi, eikä se silleen satu pyllyy tai päähän. Voitellis, jos kesällä lähtis vaikka käymään tuolla Heinolassa asti ihan huvikseen. Se voi olla, että tässä on niin yksin kuitenkin taas varmaan aikoja, että saattaa loppua kaurakermaa ja kahvi, niin eukkokaan ei voi aina viedä. Niin sitten on vaan otettava liittymäpyörä ja ajettava. Joo, mä mietin, että olisiko tässä jotain korvasieni maastoa. Ei nyt oikein ole. Se riistapelto näkyy siellä. Tässäkin on vanhaa sukuhistoria tässä pellolla. Meidän isoisän lapsuudessa täällä kasvatettiin heidän perunat täällä päin.
Sellaista. Ei oo Kekkoselle helppo tuo liittymäpyörä, kun mä en oo ikinä omistanut vaihdepyörää. Mulla oli junna semmonen 24-inen, ei kun tuumanen. Josemite paska, mitä sit itseasiassa jossain vaiheessa vaihdettiin stonga ja sit ei ollut enää niin semmonen vittumainen, mut mulla oli sellainen joskus. Sit mulla oli Jopo, ostin ehkä kolmosella. Se oli aika hyvin käytös, on se vieläkin, mut nyt jäänyt hyvin vähälle ajolle. Jotenkin toi pyöräily on vaan jäänyt todella vähäiseksi. Jopo oli, ja sit oli sellainen Inseran paskadirtti. No se pari vuotta kesti sitä rynkytystä, mitä siitä tuli, mut sit siinä vääntyikään se joku vitu taka-akseli, mikä siellä pyörästä menee, ja no yksi kaveri sillä ajoi 7-luokalla ja mäköi ylös sillä paskalla, niin oikein kova paine, kun sinne kohdistui, niin kilikoli kuuluvaa ja jotain sille sit kävi. Mun broidihan nyt ymmärtää ihan vitusti pyöristä ja mopojahan silloin ihan saatanasti ja autoja, ja mä en taas ymmärrä mitään mistään tämmöisestä, niin sehän nää sitten aina todennää kuolemantapaukset, että joo, että kävi nyt näin, että ei voinut mun inseraa oikein korjaa, ja se kun on sellainen halpa paska pyörä, niin ei nyt muutenkaan sitten kannata. Ja sitten mä ostin se NS-paiksi käytettynä ja mun veli sitä sitten korjasi, ja siitä tuli ihan hyvä pyörä, niin kuin hyvä dirtti tommoselle niin kuin kuitenkin kohtuullisella alle 500 budjetilla ihan hyvä dirtin sai. Mutta en mä esimerkiksi viime kesänä, kun se oli rikki ja NS-paikki saatana kumit puhki, niin en minä varmaan paljon millään jotain pyörää saatoi lainaa. Mut et hyvin tommoset vaihteet. Mä tykkään kyllä dirttipyörästä niinku, jos on sopivat välit, niin kohtuullisesti toimii vähän kaikkialla. Ja mä kun on tämmönen jossitteleva paska, niin toi valintojen tekeminen on toisinaan hirvittävän hankalaa. Tommosel pyörälläkin joutuu vittu koko ajan valittaa ja vaihtaa, niin onhan se nyt ihan hirveetä. Jotenkin ihan, kyllä se äiti vanha kolmivaihteinen Nopsa piknik, se vielä menee. Ei se kyllä ole mun äiti vanha, mut kuitenkin sellainen on vitu hyvä pyörä. Kolme vaihetta ja sillä kuule pärähtää Myllykoskella aina vedän. Tai olen vetänyt sillä siellä Myllykoskella. Vittu Nopsa piknik, se on hyvä. Kolme vaihet vielä. Helvetin hyvinhän noi mummopyörät on, vaikka nehän on oikeesti 80-70-luvun nuorisopyöriä, eikä mitään mummopyöriä semmoinen. Niin, sillasella nyt sentään ajellu. Mut kyllä tommonen hyvä dirtti, niin joo, ihan jees ajaa tiellä. On se väli tietysti vähän raskaampaa justiinsa, jos se mäessä saattaa vähän vituttaa, tai toisaalta tasaisella, kun pitää vaan sotkea niin hitokseen, mut kasvahan siinä nyt sitten ainakin alkaa lihakset ja kunto silleen ylipäätänsä vähän enemmän. Et nää on nää liittymäpyörät, kun saa tänään, kun joutuu tekemään näitä valintoja. Se on rankkaa se. Joo. Euroviisuherkut alkaa kohta ja no herran jumala, kun mä olin tuossa areenan etusivulla, niin siinä olisi päässyt suoraan katsomaan tätä, niin minä painoin tuolta suorat ja sit sitä kautta piti laittaa vielä TV2 ja sieltä pääsi. Kauhea duuni oli. No ei vaiskaan, sillä nyt on mitään väliä. Ei ole vielä alkanut. Ei vielä, vaikka kello on nytkään tasan. No, kuitenkin. Semmosta. Kävin saunassa äkkiä, tehtiin nyt katsoa tän. Tää on kuitenkin juhlajuttu. Tän isukilta koneen ja nyt pitäisi ihan just alkaa. Suora lähetyskin on vasta. Yle Areena tarjoaa.